Konttaisen kuhaus lähdetään kiertämään ja aurinko laskee nyt tunnin sisään, niin saa aika vauhtia mennä. Miksiköhän tätä kutsutaan konttaiseksi? En kyllä tiedä. Tällä kertaa oli ihan kiva, kun oli mökki tällainen paremmalla puolella rukaa, niin tähän Konttaisella eli vaan reilu 5 minuuttia. Meillä on jo jonkun aikaa ollut haaveena lähteä kiertämään karhun kierros, mutta ei nyt ainakaan tällä kertaa. Jospa joskus lähitulevaisuudessa. Mustista kuvia. Musta. Niinkö? Joo. Kun mulla on omat housut. Joo. Mm. Aina rimpinomainen. Joo. Mm. Hiukset ihan päin pöydällä. Menee. Otetaan ne taakse ulmuamme. Pitääkö sä video vai mitä? Joo. Tyyppi kahto mun jalani. Tyyppi kahto mun jalalle. Tää oli aika esteettistä. Mä ajattelin, että sä toimit tarjottimena ja kaidat itses päälle, mutta ei. Mun tassuille. No niin, nyt ollaan pikku iltareippailut tehty. Kerkes tulla jo pimiäkin. Taivas kirkastui. Kaipa me tästä lähdetään takaisin mökille vähän saunoon ja palaillaan sitten huomenna taas asiaan. Oltiinko me menossa tänään johonkin? Okei. Okay. Kello on nyt vähän yli 5. Tästä on joku kilometrin matka tonne kalliolle. Kerätään justiin ennen kuin aurinko nousee. Joo, karhun kierros. No niin, siellä alkaa näkyy kallio. Ennäkin sieltä takaa tulee.
Täällä me ihaillaan, kun Kitkajoki virtaa tuossa alhaalla. Ja Henna otti äsken musta aika hienon kuvan tuolla. Mikä kamera toinen olikaan? Polaroid. Joo. Lähtiin nyt ihan kaksin näköjään, kun muut lähti. Kyllähän se kello alkaa olla jo aika paljon. Niin eipä tässä enää kerkeä tänään nukkuun. Niin katsotaan, mitä seuraavaksi sitten menisi tekemään. Pähkinäkalliolla. Pähkinäkalliolla. Noniin, hei hei Pähkinä. Oli kiva käydä taas kerran. Mustikkaretkellä Pähkinällä. On hyviä mustikoita. Nämä on tämmöisiä isoja. No, kerropa nyt muillekin. Toi on hyvä. Mä otin kuvia tuolla Pähkinällä. Ja sitten Antti oli siinä vähän ees. Mä keskisin mennä sinne vähän sivuun johonkin piilon kyykkyyn. Ja sitten vähän ajan päästä, kun mä otin kuvan, niin yhtäkkiä sieltä vaan nousee toi iso instatikku sille. Köyhän miehen drone. Ja kaikki muut sillä kuvaa kameralla, niin tyyppi heiluton tikun kanssa tuolla. 4 tuntia siinä näköjään meni. Tää tie tänne Pähkänälle niin oli yllättävän hyvässä kunnossa. Terve. Kuis meni? Käytiin vähän tekemässä äsken välikuolemaa meidän mökille ja rentoutumassa. Nyt tultiin tänne Rukalle. Ei olekaan täällä puolella käyty. Me mennään nyt käymään Juhannuskalliolle mennään. Ollaan ihailtu sitä monesti tästä liikenneympyrästä, mutta nyt päästään käymään. Täällä 300 metriä suuntaansa. Ihan kiva. Tuulinen päivä, niin katsotaan vähän. Samalla testaillaan tätä mikkiä, mikä hommattiin. Niin. Täällähän avautui ihan hienot maisemat. Eikä tarvinnut edes pitkästi kävellä. Tällä kertaa leipäjuuston kaverina onkin vähän erilaisia hilloja. Ei ole sitä perinteistä. Joo, maistetaanpa. Toimiiko yhtä hyvin kuin lakkahillonkaan? En osaa vielä sanoa. Ei tää pöllönpää on. No väri on aika likelle ainakin sama. Kyllä tää sopii aika kivasti. Jatkoon. Jännä, miten me ei olla aikaisemmin käyty tuossa Juhannuskalliolla. Noin hienot maisemat ja näin läheltä pääsee siihen. Jotenkin me ollaan aliarvostettu sitä. Niinpä. Se on liian helposti päässyt. Kerropa sä meille tuonne kommenttiosioon, että onko sä käynyt tuolla tai jossain, missä me nyt tällä videolla seikkaillaan. Olisi kiva kuulla.
Täällä tää poro meitä ootteli, mitä me kuvattiin äsken tuolta Juhannuskalliolta. Päätettiin lähteä vielä viimeisen illan kunniaksi pienelle yöretkelle. Mennään käymään tuossa Myllykosken riippusiltaa kuvailemassa ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Ajeltiin tosiaan tuohon lähimmälle parkkipaikalle ja oli tuossa muutama auto meidän lisäksi ja yksi matkis. Mennään tällä kertaa kokeilemaan ihan erilaista spottia, missä ollaan yleensä käyty tällä yöaikaan. Kuinka moni uskaltaisi lähteä tämmöiselle reissulle? Mua ainakin meinaa aina vähän jännittää. Täällä kuuluu ja koskee äänet kivasti. Onhan täällä vähän erinäköistä näin pimeällä. Kyllä ihan hyvä. Ollaan näköjään täällä ihan kaksin vaan. Katsotaan mitä kuvaillaan. Äsken luovutettiin toi meidän mökki. Ja tuli niin hyvä keli, että ei maltettu lähteä vielä kotiin. Tultiin vielä käymään täällä Konttaisella. Senkin on huomannut tällä reissulla, että ilman pakkastakin voi olla ruskaa. Näihin maisemiin on varmaan ihan hyvä lopetella tämä video. Kiitos kun katsoit videoa ja muista laittaa kanava tilaukseen. Lopetellaankin tämä video sitten näihin Konttaiseen hienoihin maisemiin. Ei muuta kuin seuraaviin seikkailuihin. Moi moi!